Moi! Tervetuloa takas. Tänään vietetään synttäreitä. Ja näköjään myös soitetaan näkymätöntä kitaraa. Mitähän täällä tapahtuu? Miksi se on näkymätön? Who's McGrath? Mihin se meni se kitara? Strange. Okei. Mutta siis meillä on äiti kävi kylässä ja toi meille tämmöisen herkullisen itse tehdyn mansikkakakun. Meillähän ei ole keittiö, missä me voitais leipoa, niin Bran soitti äidille ja kysyi, että voisiko äiti tehdä kakun, niin näin tapahtui. Ilman sen kummempia juhlallisuuksia, niin voitais varmaan puhaltaa kynttilät. Hey. Mitä sä toivois? Näin. Meistä tuli aikuinen. Mä oon tässä miettinyt, että mikä me otetaan kolmanneksi piirteeksi. Mut vastaushan on aika selkeä, koska meillä on nyt tää uusi expansion pack, niin totta kai me otetaan toi uusi piirre, mikä on plant lover, eli kasvin rakastaja. Katsotaan mitä se tuottaa. Tää pitää nyt valita uudestaan täältä tää luonnonparantaja. Mikä nyt onkaan Elixir Enthusiast. Elixir intoilija. Noin. Sä menit nyt taas juttelemaan kasveilla, tietysti. Mitähän tää uusi luonteenpiirre nyt? Tuliko tänne lisää? Plant lover. Kerro kasville, että se on sun suosikki. Anna kehuja fotosynteesitaidoista. Scoldland. Mitähän se Scold on suomeksi? En oo varma. Katsotaan mitä se tekee. Aha, me voitais muuten lannottaa. Porkkana on hyvä. Lannotahan siitä. Kasvin rakastaja. Mitäs muuta siinä voi tehdä? Kehu nyt sitä. Ilmeisesti tää piirre myös tuo sit jotain muita niinku ihan muiden simien kanssa keskusteltavia juttuja. Mut hei. Nythän on niin, että me ei voida hakea työpaikkaa, kun me ollaan off the grid tontilla. Mitä ihmettä? Voidaanko me tehdä se postilaatikon avulla? Ei. No, sorry Bran, sä et voi nyt hakea töitä. Eikö se onnistu täältä puhelimen kautta? No ei varmaan, jos ei onnistu. Miten onnistuu kuitenkin ostaa tontteja? No en tiedä. Ja meidän pitää varmaan matkustaa, jotta me pystytään hankkimaan työpaikka. Pistetäänkö toi kakku vaikka meidän inventaarioon? Mä en tiedä mitä sille tekisi. Pitäisikö se antaa lahjaksi jollekin eteenpäin? Laitetaan kynttilä takas tuohon pöydän keskelle.
Bran. Lähdetäänkö käymään jossain? Oh, Gorva. No niin, tultiin tänne meidän paikalliseen lähipubiin. Supreme. Täällä on näköjään jotkut jouluvalot. Ei kun tää on toi Harvest Festi. Eihän me tarvi, mitä mä ajattelin, että pitää koputtaa ovea. Käydäänkö nyt, kun sulla on kerta synttäritkin tänään, niin käydään tilaa juoma. Lempijuoma. Mä en tiedä mikä sun lempijuoma on. Mutta... Mulla alkaa olla semmonen olo, että mä otan kohta ton sateen pois. Mua ärsyttää toi sateenvarjon kantaminen. Etenkin kun me eletään ulkona, niin... Okei, mitä sun lempijuoma niinku on? Mitä se on? Viiniä. Juo se viini nyt pois ja sit sä voisit varmaan... Juokse se ei oo? No se oli nopea. Sit sä voisit varmaan hankkia töitä. Tänään ei varmaan tarvii töihin mennä, en tiedä tarviiko huomenna katsovat ihan hyvin juoda toisenkin viinin vielä, jos sä haluat. No niin, täällähän tää uusi ura onkin. Okei, eli naturopaatti. Eli se on niin kuin tämmöistä luonnonhoitaja tavallaan. Meillä on joku yksi vapaapäivä. Mitäs Peeta tää tämmönen on? 8-5. Ja yksi vapaapäivä. No huhhuh. Musta tuntuu, että me tullaan tekemään vähän etätöitäkin kyllä. Ja katsotaan nyt mitä ne työpäivät sisältää sekä etätyö että se asiakkaiden tapaaminen kotona. Aha, nyt tuli heti. Tietokoneella tutki. Ok. No mitenhän tää nyt sitten onnistuu? Me eletään off the grid tontilla. Pitäisikö meidän tehdä tämmönen... Nyt mä keksin. No niin, ongelma ratkaistu. Jos me tehdään etätöitä, niin me tullaan tekemään niitä pubia. No on tämäkin. Ois voinut tää ura olla semmonen, että tämä onnistuu niinku just semmosilta tyypeiltä, jotka elää jossain niinku mettän keskellä. Jotenkin typerää, että tulee joku tämmönen tietokonejuttu. Eikö se voisi olla niinku enemmän, että pitää ostaa joku kirja ja lukea siitä tai haastatella ihmisiä tai jotain. Ihan mitä tahansa muuta kuin tietokoneella istumista. Onkohan ne Se voi olla, että sit jos tulee niitä etätyöpäiviä, niin ne on sit just jotain tämmöstä. Me saatiin siitä jo heti palkka. Noniin. No ei ollut paha. Koskas meillä on töitä? 9 tunnin päästä. No, tää on taas niinku hukittaa. Tää on niinku tuntuu, että nykyään jatkuvasti. No me sit ite tekee drinkki. Ei se varmaan onnistu, kun toi baarityyppi seisoo tossa. No nyt se lähti menee. Tuleeko sieltä nyt joku uusi? No käyhän tää näinkin. Jos baarimikko lähtee, niin tehdään ite juoma. Tää tuntuu jotenkin tosi oudolta. Ihan kuin ois niinku itsekin elää siellä mettässä. Tosi outoa olla jossain. Ei me osata tämmöstä elämää.
tanssia musiikin takia. No menepä tanssimaan. Sitten me voidaan mennä kotiin istuttaa jotain, jos sä haluat. Tää on tosi kiva tää pubi. Tää on kiva tää tommonen syvennys tossa. Ai siinä pystyy nukkuu. Pystytäänkö me nukkuu lattialla? Pystytään. No. Pitäisikö sun lähteä kotiin? Mitä sä poimit sieltä maasta? Mikä toi kuva on? Mitä sä oot menossa poimii? Laita nyt se sateenvarjo pois. Onko vähän niinku buginen tää? Joo. Saaks mistään asetuksista niinku, että ei käytä sateenvarjoa? Ei ilmeisesti. Mennään kotiin. No niin, kotona ollaan. Tuossa on joku tyyppi, jolla on tauti. Täällä on muuten Keiju. Pitäisikö meidän antaa... Mikähän... Onks toi se... Mä en nyt oo ihan varma, että mikä tauti toi on. Ei se ei oo toi. Olikohan se toi? Pystytäänkö me niinku auttaan sitä? So. Mä oon muuten ihan varma, että me saadaan toi tauti seuraavaksi. Pystytäänkö me nyt? Onkohan se toi? Seneke, Belindi. Pandoli Usenet. On se varmaan toi emotional void, koska toi. Eli tommonen niinku tunnetyhjiö, koska toi on tommonen paine, et sillä ei oo niinku mitään tunnetiloja. Elish Pinkubu. Yep. Asbut. Oliko se vessatauti? Ei nyt mä annoin jonkun väärän lääkkeen sille. Hei, mä oon niin huono tässä. Mä oon ihan varma, että se oli se. No nyt se on happy. On! Yes! Siinä vaan kesti hetki. Tehtiin Keiju iloiseksi. Parannettiin sen tauti. Sä oot menossa kastelemaan niitä kasveja, mitkä on siellä katoksen alla. Mitkäs meidän tarpeet? No ne ei laske mihinkään, kun meillä on nyt toi... Mikä nyt on kattua? Tämä. In the zone. Tehdään sillain, että se hoidetaan niitä asiakkaita tässä kotona, jos se on mahdollista. Okei. No niin, nyt tuli ensimmäinen asiakaskin jo meille. Missähän se niinku on? Tossa. Mihin se niinku menee? Meidän postilaatikolle. Conduct client intake. Okei. No, kutsutaan se nyt sisään. Mitkä vaatteet sulla on? Apua? What's up, Jim? Yumbara. Bombatoy. Absib. Noniin, sitten.
Tossa. Nerky Nang Fibby, Glooby Fringle. Rune for Ah, excellent. Ziffle. Mitä nyt tapahtuu? I feel like I need to create almost all the time. Blah blah blah. Okei. Sillä on joku luomisvimma. Holistically examine. Te voisitte kyllä mennä tänne juttelemaan. Oh, Tevide Elfris. Voisit olla hieman niin kuin hellävaraisempi, kun tutkit minua. Millä tavalla? Mehän vaan kirjoitettiin. Miksei se... Miksei mitään tapahtunut? Mitä tapahtuu? Miksei juokset ympyrää? Oh, Lenarg Wetzel. Tää on nyt jotenkin ihan jumissa. Älä nyt mene tutkii mitään. Hei, dude. Miksei tää nyt toimi? Se ei ottanut sitä. Mä suoritin sen kyllä. No niin, onneksi sade loppu. Kokeillaan nyt uudestaan. Fiba. Freud de Bahana, Avoy Sibawa. I will vine Zaphis. Yanabi Stulain. Oh, Demise. Lissarak. Some busy. Urazap? Narshaya. Ah, Suna Nibnub. Your Jew Flobiage. Oh. On a prowl. Huh. Keskustele viimeaikaisista unista. Mihin se tyyppi nyt menee? Ärsyttävän monta klikkausta tässä. Narch. Wanush. Yibs. Oh, ugh. Yanabi. Wayne Fabano. Sabara? Chita Buna. Huh? Wes. Babwa. Pitää ehdottaa, että se keräilee ruokaa. Stabby. Huh? Weebo. Oh. Embo. Mitä ihmettä? Miksi se koko ajan juoksentelee joka paikka? Mihin se nyt menee? Hei. Dude. Mihin meidän asiakas menee? Mihin se lähti? Tää nyt ihan... Joko toi on ihan sekaisin toi tyyppi tai sitten tää peli on jotenkin sekaisin. Jos tää on tämmöstä joka kerta, niin mä en kyllä niinku kauhean montaa kertaa jaksa. Zilnoi. Schmezel Klimpf Lissarak. Mitäs se nyt siis? Kyselee oireista. Tää pukittaa jotenkin tosi pahasti. Ei tossa ole niinku mitään. Skisna Ploshi. Rugi Payun. Saruga. Wissa, Jim? Yumbara. Ah, Bombadoy. Taisko se lähtee jonnekin juokseen? Älä näytä sillä nyt mitään tatuointeja. Nyt pyydä se tekee niitä push-uppeja. Noniin, alahan punnertaa. Nyt meni veteen juttelee. Toi lähtee koko ajan toi tyyppi niinku menee. Lobes.
Joka kerta kun me ollaan keskusteltu, niin se lähtee menee. Sedge. Pyysikö se nyt tekee sitä niitä? Hei. Mitä hemmettiä? Eikö nyt se tekee niitä punnerruksia, mitä mä pyysin sen tekemään? Oh, Umfra. 50 Swibik, Skisna Plushi, Bimasa. Hanpei, Tibanahanu, host like Jiffanal. Basana Diola? Oh, Shubirao. Mä alan niinku kohta luovuttaa. Ei tästä tule niinku yhtään mitään. Tässä pitää ilmeisesti nyt tehdä näitä niin kauan, kunnes se karsii niitä vaihtoehtoja pois. Zapum Fubaim, Lamina, Urabani, Wef Flemp, Benu Siblurf, Koba. Wissa, Jim? Ah, Bombadoy. Nyt jos sä ehdotat sille sitä ruoan keräilyä, niin lähteekö se nyt keräilemään ruokaa? Katsotaan. Tosta. Oh, Zons. Efue Bafrolis, Finza. Girga, Pishanoi. Chauna. Suggest supplemental elixirs. Toi taas katosi hake. Taas se mennessä lähtee johonkin. Miten se mennyt? Ooh, Runa Parfin, Imbo, Bashna? Ah, yes. Yes. No ei tässä nyt ole taas vaihtoehtona mitään. Hei peli, please. No nyt siihen tuli. Keskustelkaa luonnonvoimista. Yashamani Nurchu, Bobanef Some Kubeba. BC Bumkar. Noniin. Joko sä nyt voit niinku tunnistaa sen? Ei tässä ole nyt enää muita vaihtoehtoja. No, ehkä se on toi tonttutauti sitten. Kokeillaan. Zaraza. Nurki Nang Fibby, Glooby Fringle. Clump. Siffle. Speedo? Yeah, Fruit. Nyt meidän pitää halata sitä. Mä mietin, että onkohan meillä sitä. Tonttutautiin auttavaa lääkettä. Elfin. If you wanna fish. Ei tietenkään ole. Tosta. Käyhän tekemässä lääke sille. Työpäivä loppuu 5, joten tässä on onneksi ihan hyvin aikaa. Noniin. Naya Flu. Elää juttele nyt senkaan enää, kun nyt me tekee sen lääkkeen sille. Binkoba Sheshere. Zigluna Tweebs.
Grubba! Grubba! Täytyy varmaan tehdä noita kaikkia lääkkeitä valmiiksi. Saatko sä tehtyä se? Hyvä. Sitten anna lääke. Tosta. Annatko sä sen lääkkeen sille? Ai niin, no ei se pysty antaa sitä, kun se Oh, Filpenquasa. vaahtaa vaahtokarkkeja se tyyppi. Hei, come on, ihan totta. Tää on niin pukinen tää. Oh! Marka Postelakam! Anna lääke. Sinä lopetat nyt niiden vaahtokarkkien. Tuossa nuotiosta ei niinku mitään muuta kuin haittaa. Revolfa Clogum. Yasmiz Chor. Zephys Wanifes Wano. Oh, Noniin. Onabur. Hyvä. Pelixel Mystiche. Mufloke. Kiitos. 643. Ei tätä rahan takia tehdä, mutta me saatiin ylennys. Jeftime, Abasat. Hyvä, kiitos näkemiin. Olipa rasittavaa. Todella rasittavaa. Okei, mitäs tänne nyt tuli? Bar. Some Detect emotions with the emotion stone. Abo. Simona Saro. Bafani Dawi. Rubara. Hä? Mobin? Okei. Tehdäänkö se tuossa apteekkaripöydällä? Pullota 3 tunnetilaa kiven avulla. Siis meidän pitää myydä noita. Okei. Siis tätäkö kautta se kivi nyt tehdään? Tossa. Eli se pitää olla meidän inventaariossa. Sitten valita joku. Okei, mennään jonnekin, missä on muita ihmisiä ja sen avulla sitten katsoo, onko missään ketään, kello olisi jotain tunteita sitten. Sitten pullottaa niitä tunnetiloja. Kolme kertaa. Creation Impulse. Sitähän meillä ei ollut vielä. Tehdään semmonen. Vai oliko? Ei ollut. Hyvä. Ei, meidän pitäisi varmaan korjaa toi satokin. Mä voisin ehkä myydä sitten niinku. Mitä? No noista litkuista saa vähän enemmän, mutta ei tosta saa kuin 5 tosta.
Tosta saa niinku 23, tosta saa 4, 2, 60, 12, 144, 60. Ja siis paljonko meidän piti tienata noilla? 600. Onko vähän turhauttava tehdä tässä näitä juttuja, jos me pitää sit vaan myydä kaikki? Näistä saa varmaan enemmän rahaa näistä, kun tekee näitä. Lucky Liquid. Siitä saa 144. Tehdään semmonen. Jos me pystytään. Mä tarvii tason 7. Mä kokeillaan Weed Drink. Saiko sä tehtyä sen? A Weed Drink, no 11. Ei me päästä ikinä eläkkeelle tätä menoa. Oliko näissä lääkkeissä nyt mitään, mikä oli vähän kalliimpi? No ei. Ehkä vaan sitten tehdään. Mutta on tommonen daily task. Onko sillä jotain merkitystä mihinkä? Space Bender. No okei. Nyt me pystytään sitten ilmeisesti teleporttaamaan joka paikkaan. Mennään nyt tekemään toi tehtävä sinne pubiin, niin saadaan sekin hoidettua. Se onko se pubien tossa? No niin, tultiin tänne pubiin. Näköjään siskokin tossa. Täällä on joku sinkkuja ilta. Aletaan vähän pihmeä, siinä on pikkusisko, isosisko. Laita se sateenvarjo pois. Halaa siskoa ja sit menet tekee se juttu, mitä sun piti tehdä. Study holistic care. Tossa. Ei mitään keijuja nyt. Hei, tyyppi. Mun pitäisi tehdä töitä. Hus hus. Menkää nyt pois siitä muut. Mä varasin tän tietokoneen itselle. Sisko hei. Musta tuntuu, että meidän elämänlaatu laski niinku saman tien, kun me ryhdyttiin työelämään. Mene pois nyt siitä. En mä nyt halua. Mikä keiju? Apua. Mitä se keiju teki? Confident. Okei. Ei se ollutkaan mikään paha juttu. No tehdään nyt se, mikä piti tehdä sillä kivellä. Detect emotions. Ei tilata juomaa, kun tehdään nyt se. Mistä se löytää? Eikö pitääkö meidän klikata sitä kiveä? Älä nyt mene tilaa sitä juomaa. Sun piti käyttää sitä kiveä. Okei.
Hyvä. Mitä toi nyt tarkoittaa? Onko se joku tunnetila? Oinem. Voidaanko me nyt pullottaa? Arabay. Arabay. Through ya. Noniin, hyvä. Mitäs siinä nyt oli? Kolme tunnetilaa pitää pullottaa. Nyt voidaan mennä tänne sisälle käyttää sitä kiveä. Kokeillaan tota meidän uutta taitoa. No niin, sitten käytetään kiveä. So. Oliks muita? Lisää tunteita. Lawful Sagor. Sagor Trashan. No niin, sehän oli helppo. Nyt me pitää vielä 600 € saada myytyä niitä. Eurolla ja eurolla, mutta hei, nyt äkkiä toi tietokone on vapaana. Mutta kuinka kauan? Ei oo enää. Pystytäänkö me lukitsemaan se muilta kuin meiltä? Ei. Olisiko se tyyppi nyt häipyä siitä? Yanabi. Musta tuntuu, että meidän pitää ostaa oma läppäri. Ei tästä tuu mitään. Lonkus. Nyt se menee taas tilaa juotava. Noni, kutsu se sun luokse. Noni. Ne kaikki niinku vaan istuu tuolla. Kutsu se sun luokse. Jonottaaks ne niinku siihen tietokoneelle? Noni. Nyt. Istu. Äkkiä. Äkkiä. Istu. Istu siihen nyt. Istu. Istu siihen nyt. Hyvä. Yes. Vihdoinkin. Ja nyt et lähde mihinkään. Nyt tutki sitä asiaa nyt. Hyvä. Mä en tiedä, onko tää työura meitä varten. Misa. Lupa Hobla. Tarani. Shenzi. Tremble. Sakala. Mut joo, musta tuntuu, että me päästään kotiin. Musta tuntuu, että mä ostan meille läppäri, mitä me voidaan käyttää sitten täällä. Hävitetään tää pupin tietokone pois. En tiedä kuinka kauan mä jaksan nyt tätä työtä tehdä. Mut se selvii sitten. Mä myöskin teen itse asiassa nyt saman tien semmosen asian, että mä noin. Mä otin ton sateen pois käytöstä. Mulla alkoi mennä meinaa hermot tohon jatkuvaan sateenvarjon käyttämiseen. Nyt on niinku Branilta kadonnut kaikki nuo hyvät fiiliksetkin, mitä on. Tremble. Sakala. Ma. Napsi. So. A flash. Saiko se nyt tehtyä sen työjutun? Hei!
Meillä on huominen on vapaa päivä. Hyvä. Goomba. Wexy. Tehdään nyt silti tää. Tää on myöskin hyvin hidasta, kun on kaikki ihmiset kerääntyy tähän juttelemaan meille. Menkää pois nyt. Nyt sä voit mennä sen juoman tilaamaan. Kuuntele bluesia ja istuta jotain. No eikö se nyt halukka tilasta juomaa? No istuta jotain. Aquanario. Chiba Alvar. Sensibi Kiniku. Swarsta. Githara. Talafoy. Yib Sequinario. Talaroo. Yabakoi. Nyt se taas lopetti työnteon toi baarityyppi. Haha, sul. Just a bag. Here, Floof. Yano Borp. Myykö se mulle jotain? Gungday Yawada. Et vissiin. Peace. This rack. Some busy. Yibs. Kuunnellaan sit vaikka musiikkia. No beam short. Beam is douche. No nyt saatiin edes jostain pointsi. Yabasani, fat boy. Bantrip Aragaba. Mitäs muuta tällä kivellä pystyy tekemään? Show off. Näin. Ulotetaan lisää tunteita. Mitä saattaa tarvita? Shensiba Karu. Lepatau. Wafatab. Uchipichi. Okei. Joudutaan tekemään kohta uusi. Se ei näköjään toimi kovin pitkään. No nyt se... Nyt se ilmeisesti taas niinku on töissä. Ei oo. Joo. Lähdetään kotiin. No niin, nyt on maanantai-aamu. Mä tuossa sunnuntain käytin siihen, että keräilin noita tarvikkeita ja Brani teki noita litkuja. Litkuja sitten, mitä mä sain myytyä. Se on vähän ehkä tylsää katseltavaa, niin en viittinyt edes tallentaa. Käytiin äsken pesulla ja itse asiassa tuossa sunnuntaina Branin äiti jälleen soitti hänelle ja kysyi, että hän on miettinyt vauvan tekemistä jälleen. Mä jälleen vastasin, että ei kannata. Katsotaan, ilmestyykö sinne taas uusi vauva. Mä en tiedä, onko sillä joku keski-iän kriisi vai mikä juttu toinen on, mutta siellä nyt on se yksi vampyyri pikkuväli meillä, jotta kai sinne kohta ilmestyy sitten lisää. Mä ajattelin, että kokeillaan tänään sitä eri työmenetelmää, eli siinä oli 3 eri vaihtoehtoa. No, kerääkö sä samalla? Ai ei niitä voi kerää, voiko tostakin? Ei. Sulla on tässä nyt hetki aikaa, sä voit vakiutella niille nyt siinä. Joo, mä ajattelin tosiaan, että no niin kuin nyt on sunnuntai, niin mä pelailen sillä, että en viittinyt en viittinyt edes videoa tallentaa siitä, että on vähän tylsää toistoa. Samoin varmaan nyt tää työssäkäynti ja työura, että mun pitää nyt keksiä jotain muuta kans, mitä taas nyt vois Bran tehdä. Ei kukaan jaksa katsoa sitä toistoa niinku
mä en jaksa edes pelaa sitä kovin pitkään, jos tää nyt on samaa toistoa koko ajan, että kyllä me varmaan sitten kun saadaan tää suoritettua nämä tavoitteet, niin sitten ehkä voidaan lopettaa se työ. Tuossa nyt on 523, mä ajattelen, että tänään työpäivän jälkeen voitaisiin tehdä vielä 1 puteli jotain ja myydä, niin päästään seuraavaan. No itse asiassa voitaisiin me nytkin jo myydä jotain, tuosta me ei nyt tarvita, kun alle 100 pitäisi saada siitä, eli hetkinen, katsotaas nyt. Supernatural Shield, Lucky Liquid. Myydään toi 1 Lucky Liquid. No se toi seuraava pykälä. Niin. Mitäs sitten? Saavuta taso 10 Naturapaattin uralla. Tää nyt oli ihan odotettavissakin. Me ollaan vissiin 4. tasolla. Me aloitettiin siis 3. tasolta. Varmaan sen takia, kun se valmistui etuajassa high schoolista ja sitten toi taito oli niin korkealla, niin päästiin aloittaa työura vähän ylempää, mutta joo. Eli jonkin aikaa tässä nyt joutuu pelaamaan, että pääsee 10 tasolle ja sitten Craft Holistic Cure, okei. Okay. No joo. Pelataan nyt tosiaan tää työura läpi. Mitä sä sillä tietokoneella meinasit tehdä? Mä lukitsin se, että sä et voi käyttää sitä. Kohta pitäisi alkaa työt. Katsotaan tosiaan, että mitä se etätyöpäivä nyt sitten tarkoittaa, että jos ei niitä asiakkaita tänne tuu, niin mitä tapahtuu? Okei, eli eilen tehtiin toi work from home. Okei. Forage for apothecary. Häh? Eikö sinun muuta tarvitse tehdä? 1 kerran. Kai siinä nyt jotain muutakin on. Mutta tää ei nyt varmaan nosta meidän jos me tehdään tällaista niin kuin etätyötä kotona, niin tää ei niinku edesauta kyllä ton ylennyksen saamiseen. Hey, hey. Ah. 712. Siinäkö se nyt olisi meidän työpäivä? Hei, come on, ihan oikeesti. Ei hyvänä aika. Vähän ne on nyt ehkä jättänyt tän sillain. Joo. No nyt meillä on tässä tää päivä aikaa tehdä jotain. Mitä me nyt halutaan tehdä? Toi oli niin typerä juttu. Ois vaan pitänyt mennä töihin tai varmaan tuossa parhaiten saa ylennyksen, kun hoitaa asiakkaita kotoa. Okei, no täytyy huomenna kokeilla se, että mä menen päiväksi töihin sinne työpaikalle. Mut niin. Tää päivä nyt tehdään sit jotain muuta. Mitä me nyt tehdään? Me ei nyt saada edistettyä mitenkään. Tehdään on näitä juttuja tässä. Need stop. Tehdään tommonen. Se on joku uusi. Niin kuin mä oon tosi pettynyt nyt tohon. Tähän ehkä koko työhommaan, että ehkä sit jos jaksaa niitä asiakkaita hoitaa kotona, niin se nyt on ehkä mielekkäin tapa pelata ja toivon mukaan siinä pääsee sit saamaan ylennyksiä, mutta sekin nyt varmaan on vähän semmoista toistoa. Että kyllä tässä sillain jotain muutakin pitää olla sitten elämässä tai että mitä hän tekee.
Että pysyy niinku mielenkiinto pelaamisessa. Pitäisikö meidän lähteä suorittaa niitä jotain tehtäviä tai jotain? Mitä toi konsultit kosmos tarkoittaa? Ai niin, se oli vaan toi. Vaiha vaatteet, lähdetään vaikka käymään jossain. Bask in the light race. Dunda Wallake. Haspa. Posti tuli. Ai niin, onkohan siellä nyt tullut niitä syntymäpäivälahjoja? On. Mennään katsomaan. Tää on joku ihme. Epämääräinen tonttu ilmestynyt tähän, mutta se on niinku meidän tontin ulkopuolella. Joten me ei voida tehdä sille mitään. Pitäisikö sun vaihtaa vaatteet? Mitä sieltä postista nyt tuli? Sieltä piti tulla ne synttärilahjat. Mitä me saatiin? Okei. Mitäs me nyt sitten tehdään? Mitä sä haluat tehdä? Read Sims Aura. Okei. Mennään katsomaan, onko täällä jotain tyyppejä missään. Kenen aura me voidaan lukea. Ei täällä näy ketään missään. Olisiko niitä tuolla kalastuspaikan tai uimapaikan lähellä? On. Teleporttaas nyt tänne, kun sulla on se hieno taito. Ei tarvii juoksenella joka paikka. Seis. Mä haluan nyt lukea. Ei, se on meidän sisko. Mennään lukemaan sen aura. Mistä se löytyy? Friendly. Tossa. Mennään lukemaan siskon aura. Vai mennäänkö? Peli? Uhu. Tää on nyt tänään jumittanut pikkasen jonkin verran. Musta tuntuu, että mun pitää tallentaa kohta ja käynnistää uudelleen. Go to Veporid. Harsiga Perumes Tenkil. Ayuya? Oh, No niin. Okei, sillä on siis vihreä aura. Mitäs tää on? Revitalize Iopis Needs. Freube Bahana, a voice of Bawa. Mitä se tarkoittaa? Labo Kavuna, Labo Skuna. Yeftime Abasan. Oh, Crusher! Käytinkö mä nyt jotain keijupölyä tai jotain? Mistä toi niinku... Mitä tapahtui? Left to buy. Ribbon. Felicia. Kukas sä oot? Dahlia Loden. Femti Swibik, Skisna Plushi. Bimasa. Roby. Wef Wef. Benu Siblurf. Huukokin tuli. Sul. So, Minä vähän juoruilee Huukonkaan. so. Sul. Juttele sun lempilapsikasvissa. Sibunat Torba Farbe. Simbab Kriko. Machine. Shimabu. Ah. Aha. Mitäs muuta täällä oli Marco Halai. Nyt se näyttää jotain sen lempikasvin. Zoe. Lempikasvilapsen kuvia. Aro. Pyydä siltä keiju. Garo Mush. Yanabi. Katos, kukas se siellä? Bimbus.
Agnes tuli. Se on vähän kiukkusen näköinen. Honorable. Pystytäänkö me sillä kivellä ottaa nyt niinku... Mä olisin halunnut, jos sillä on joku kiukkunen olo. Ravudash. No ei käytetä. No ei me käytettiin. Zagor Trasher. No nyt se meni rikki se kivi, eli meidän pitää tehdä uusi. Flizza. Quinard. Lumbe. Nyt se haluaa taas keijuksi. Nyt se haluaa mennä lomalle Granite Fallsiin. Okei, onko se nyt joku... Bluebish. Aziza. Mistä sä nyt semmosen keksit? Red Pot. Sen takia, kun se rakastaa outdoors. Quayma. No, kai me nyt voitais sinnekin mennä, mutta Red Pot. meillä on nyt tää ura kyllä vähän tässä kesken. Fadish. Belene. Nythän mä keksin meille tekemistä. Sä voisit kirjoittaa näitä tavoitteita. Belindi. Tää peli jumittaa. Kumbar. Do I? Tehdään semmonen juttu, että Bran, sä saat kirjoittaa nyt noita bucket listin tavoitteet ja sit me voitais oikeastaan niinku lopetella tällä erää tähän. Tää on nyt hyvä alku tälle. Gabbaradoo. Shara. Tälle uudelle elämänvaiheelle ja uudelle uralle. Radifa. Katsotaan sitten ensi kerralla, miten toi työnteko meille maistuu. Ja lähdetään vaikka sitten miettimään noita paketlistin tavoitteita. Kurasha Yabasada. Se menee tonttu. It's us. Yes. Genesis Tapion for. Attenberry. Se on nyt mennyt naimisiin tuon Attenberry-tyypin kanssa se tonttu. Koska se missähän se muuten on se Attenberry? Se pitäisi olla tossa myymässä, mutta se ei oo. Niin, siis se meni se tonttu sen kanssa naimisiin, kun siis toi Huukohan niinku varasti ton Attenberry miesystävä. Tietämättä, mä en tiennyt, että se on sen kumppani. Huuko ihastui siihen ja sit selvisi, että se seurustelee. Aziza. Shadalazor. Gushin. Jännä nähdä, mitä tänne paketlistille tulee. Saanko se nyt kirjoitettua ne? Tissaweed. Monaga. Tää jotenkin nyt jumittaa hirveän paljon. Pistääkö sä sen sun päiväkirjan kuitenkin sun inventaaria? Äläkä heitä sitä siihen maahan. Nidfa Pathan, Skuma Plonide, Nilzir Cruz. Nyt se on mukaan sen kädessä, mutta se näkyy pukittaa nyt. Se haluaa mennä Batuuseen. Aha. Sitten haluaa järjestää uimallasbileet. No sitä me ei kyllä tehdä. Meillä ei ole uima-allasta. Se haluaa viettää päivän Oasis Springsissa. No se onnistuu. Haluaa viettää kokonaisen päivän ulkona. No sekin onnistuu kyllä ihan hyvin. Eli ainakin 2 noista sun tavoitteista me voidaan tehdä hyvinkin helposti. Mutta ehkä ei nyt tänään. Tää peli vähän lagaa sen verran pahasti. Lopetellaan tähän. Ja palataan ensi kerralla katsoa, että miten toi työnteko meille maistuu. Se pitäisi sen verran maistua, että me saadaan 10-taso hoidettua 4-10. Katsotaan, miten mä jaksan. Kiitos, jos jaksoit katsoa mukana ja mä koitan seuraavasta jaksosta, seuraavasta pelistä. Koitetaan keksiä jotain mielenkiintoista siihen. Okei, moikka!